teette? Me tultiin kuvaa teistä tästä dokumenttia. Ei se kylläkään. Varmaan ymmärrätte mitä me täällä tehdään, niin tiedätte mitä noi vehkeet tekee meidän immersiolla. No, me on Hei! Ei täällä nyt olla, kato. Joo, voisihan tämmönen näkyvyys olla tietenkin ihan hyväkin juttu, että tässä on pidemmän aikaa ehkä ja vähän kaivattu sellaista uutta verta. Se 2000-luvun vaihde, että kun silloin puhuttiin sitä, että jos teollisuus ja teknologia jotenkin häviää, niin että se elämä niin kuin päättyy siihen ja maailma loppuu. Se on ihan päinvastoin, että siitä se elämä vasta alkaa. Oho. Yes. Joo. Vähän siihen. No me ollaan nyt aika lailla vuosi oltu tässä, että on kyllä tykännyt. Tosi hauskaa vaihtelua. Ja no talvella oli vähän kylmä, kun jouluna ei ollut vielä järvi jäässä, niin ei saatu iklua aikaiseksi. Mutta Mieluummin me täällä pikkusen palellaan, kun sitten hyydytään sinne avokonttoriin. jep, siellä tulee hulluksi. Tää kääntää, kato tälleen näin. Ei kun mites päin. Noin. Ei kun. Se on vähän nyt alaspäin osoittaa. No niin, tässä on nyt näin. Kyllähän te muistatte, miten nämä laitetaan. No muistetaan jo. Kiitos. Mä lähden nyt sinne kalaa. Joo. Heippa! Voitte sitten heittää mut kauppaan. Tää on sit järvestä. Mites löytyykö perunoita metsästä? En mä oikeesti halunnut olla täällä enää pitkää aikaa. En mä voi noille kaupunkilaisille sanoa mitään, kun ne on niin kauhean onnellisia täällä. En mä oikeesti ole ollut täällä viimeistä vuotta lukuun ottamatta yhtään talvea. Ei kukaan ollut katsomassa. Sitten mä vaan päädyin tilaamaan netistä jotain isoja jääpaloja ja siitä se lipsuminen lähti. Oot sä eksynyt vai etit sä kenties Millennium-yhteisöä? Ich habe mich etwas verlaufen. Guten Tag. Ja... Osaaks teistä kumpikaan ruotsia? Me näytetään tämä sille, niin ehkä se sitten tajuaa. Voi olla, joo. Ich weiß nicht, was das ist. Anteeksi, me ei ymmärretä. Me emme ymmärrä. Liitu. Nää on liitu. Metsässä Jaa. asutaan. Nukutaan. Ihr lebt hier. Syödään. Das ist ja wirklich unglaublich. Also, ich hatte ja keine Ahnung, dass es in Finnland so eine Kultur gibt. Siis jos se nyt todella innostui tästä näin paljon, niin mä voin lähteä täältä. Sehän palaa. Siis sehän osaa sytyttää nuotionkin. Hei, tehän voitte sanoa niille vaikka, että mä oon hukkunut tuonne järveen tai jotain. Siis mun on vaan ihan pakko päästä pois täältä Hiivotin kuusesta. Siis todellakin. Naja, sie sind nicht lange geblieben, nachdem ihr weg wart. Und irgendwie fanden sie das Essen auch nicht gut. Sie haben irgendwie ständig nach Peruna und Sieni gefragt und ich habe keine Ahnung, wo die Frau das herbekommen hat. Wollt ihr auch?